Koitetaanko mitä mulle käy, jos mä tipun tonne alas? Ei. Koitetaanko Anna? Anna. Oho. Mä tipahdin tuolta alas. Hei. Kukaan ei hiilaa minua. Minusta taas. Hei. Oh my days, mä kuolen. Osaan sanoa R:n. Hyvä. R. En osannut. Miksi tää merkki tuli taivaalta? Tää merkki tuli taivaalta. Se on mun arkku. Et koske siihen. Oh my days. Mä toitte pitkän matkan pistoolin, mutta se voi olla sulla, jos haluat. Tää on tosi hyvä pelaaja, Anna. Mä tuon autolla tämän parhaan pelaajan kanssa. Tykkään tästä pelaajasta. Mäkin tykkään susta. Mennään pois. Mä lähden pois. Ei, mulla on jo tää ase. Mä sanoin joku 100 kertaa, että mulla on